Siellä juoksee Alvin. Siellä on Alvin taustalla tyttöjen kanssa. Alvin! Alvin! Täällä! Täällä! Alvin täällä! Pia. Hyvä poika täällä! Loistava! Istuu! Hieno poika, noin, loistava, tuli Kalma kanssa. Hieno, loistava poika ja Aku, Alvin on pieni kaveri täällä. Alvin tulee toimeen kaikkien pikkukoirien ja isojen kanssa, kun se saa vaan tutustua niin. Hyvä poika, hieno poika.